Mä kuulin Niks, et sä oot ollut saunassa Jukan. Joo. Niks on aika iso dikki. Niin joo. Onks se koskaan öljynyt itses Olivialle? En oo. Mä voisin kyllä Niksen kaa koittaa sitä. Huomenna vois kokeilla. Niks on käynyt salilla nähtävästi. Dikki on kyllä aina vetää vähän. Joo. Se oli eka otti Vinska ja sitten Jere ja... Juu, mä tuun takaa. Joo, munaa vaan. Joo. Vittu kun täällä on näitä matoja. Ui, tuli nyt jo! Mulla on vasta julppia auki. Vittu. Mä en oo niin nopea. Tää on joutuu tehdä sama homma monta kertaa.